Huomenta Kämpin Kapopiinosta. Taas olisi uuden päivävlogin aika. Nyt on 18. päivä keskiviikko, siis 18. päivä tammikuuta keskiviikko ja kello on 9. Aamupalaa syödään tässä ja eilen oli sellainen myrsky tuuli, että ei lähdetty ajelemaan sitten tuonne Fugeen. Vettä tuli vaan päivällä pieni ripsaus, oli semmoinen puolipilvinen päivä. Nyt lähdetään Lagaalaan katsomaan, siellä on markkinat. Toivon mukaan siellä olisi sitten myöskin hedelmä- ja vihannesmyyjät. Meillä muuten katkes sähköt. Siitä meni vissiin sitten pikasulakkeet paukku, niin huomasin vaan, että valot sammu ja näin. Mutta tämmöistä, eli tämäkin kuuluu tähän leirintäarkeen, että saattaa mennä sähköt, mutta onneksi meillä on tuossa vieressä sähkökeskus, niin nyt taas pelaa. Joo, mutta pieni duuni tehdään tuossa ennen kuin lähdetään markkinoille, mutta sitten lähdetään markkinoille. Joo, ja tämä on nyt sitten se toinen tuttu paikka, eli tämä meikäläisen toimisto. Tässä tulee vietetty aika paljon, kun aina tulee kyselyjä, että millä me oikein eletään ja mitä me niinku tehdään täällä, niin tämä on yksi semmoinen aika semmoinen peruspaikka, eli työpiste. Nyt teen esimerkiksi yhdelle asiakkaalle yhtä mainoskuvaa tässä. Katsotaan tämä, saadaan tämä valmiiksi ja sen jälkeen me lähdetään sinne torille. Mutta tämmöistä täällä on tämä perusarki tavallaan. Että tosi paljon täällä on nyt kaiken näköistä kamaa, mutta tosiaan niitä... kaiken näköistä romua. Rojuu. No kun mielestä krääsää. Vaatteita tosi paljon. Krääsää on tavaraa, siis astioita. No, oli niitäkin. Ja paljon vaatteita. Lompakoita ja... Kasseja, vaatteita, lompakoita, vöitä. Kaikkea turhaa. Sitten täällä on koruja. Mutta niitä, mitä nyt mä lähdin tänne hakemaan, niin on tosiaan yksi koju, vaan pelkästään niitä hedelmiä ja vihanneksia. Mut kävellään nyt sinne päähän vielä, että ostetaan vaikka persimoneja. Niitä ei ole kaupoissa taas hetkiä näkynyt, niin otetaan niitä persimoneja sitten. Sitten tää tori on melkein nähty, mutta se mikä on, niin tossa taustalla tosiaan niin kun vilkkuu tuolla noita matkailuautoja, niin täällä on, voisi sanoa, että ainakin 150 matkailuautoa. Isoja on. Niismanet, Visoffi, Flyeria, Iso Frankkia. No on tosta tietenkin retkiautojakin ja ihan tavallisia peruspuolintegroitujakin, mutta ja Morelo on tuolla ja vaikka Phoenixkin näyttää olevan tuolla. Mutta tosi paljon. Ja sit tuolla on tuollainen Iveco rakennettu Iveco-ohjelma. Paljon matkailuautoja tosiaan täällä Lagaalan ferialueella. Toi olisi nätti tollanen öljypullo, mutta se painaa ja... Joku verran painaa ja... Mä pelkään, että se menee rikki, kun se on tommonen, kun me ajetaan. Sitten siellä on öljyt sisällä, niin se kolahtaa ja hajoaa. Niin. Mitäs sitten tehdään? Kaappi öljyssä. Se on totta. Ei osteta. Ei. Läpi tänne. Okei. Okay. No mutta otetaan noit persimoneja ainakin nyt. Meillähän on avokado varmaan just vasta. Niin. Tarvitsen. Joo, osta, ota vaan joo. Tarvitaanko me jotain muuta? Yksi mango ja muutama persimoni ostettiin, eipä sen ihmeempää. Ei ollut nyt täällä tosiaan valtavasti valikoimaa ja näitä kojuja. Ja kyllä huomaa, että hinnat on noussut täällä torillakin. Toki tää nyt näytti, että kaikki tuotteet ihan viimeisen päälle, mutta siitä huolimatta, niin pitääkin olla viimeisen päälle, mutta hinnatkin oli vissiin vähän korkeampia. Että noi
Paljon se avokaadot maksoi? Ne oli jotain pari... 2,5 euroa kappale. Kappale, niin oli aika... Ne oli kyllä hienon näköisiä. Oli ne isoja hienoja, mutta silti. Ja sitten siinä oli pienempi avokaado, oli 3 euroa kilo. Joo. Ne olisi ollut edullisia, mutta siinä oli iso ero. Tuolta saa tuolta Mercadonasta niin 4 hyvää avokaadoa, 2,49 yhteensä. Joo. Ne ei ole isoja, mutta niin, 4 aamulle meillä. Kyllä, syödään 1,5 avokaadoa aamuisin. Niin. Joo. No mutta tällainen oli pikakatsaus tähän nyt Lakaalan torille, markkinoille. Käydäänkö me kaupassa vielä? Mennään kaupassa käymään, varmasti pitää käydä Mercadonassa ja sitten... Kyllä me joku kerta pitää mennä sitten Fugen Ferialle. Joo, siellä on paljon niitä hedelmäkojuja. On ainakin niin, hinnat ollut paitsi edullisempi. En tiedä mitä tänä vuonna on. Niin, eikä ollut eilen mitään paljon hintaa. Olikohan yksi pieni ollut, että se näin on erikoista. Joo, mutta tällaista tällä kertaa. Tämmöistä tämä on. Jep. Siinä on Adria Sonicki. Ole kasvua, se sun se kuka ajaa, mihin ajaa. Täällä on kato kavereilla isommat pyörät peräkärrystä. Kato, jotain noin... Ei niin, peräkärrystä. Siellä on Fiat kuussa. Missä on perässä Fiat. Olen vetänyt vaunun tuonne varjoon. Se on suomalaisten bussi. Seitsemässä rivissä. Kato, mutta sama korjaaja kuin minkä käy meidänkin kerttävillä. Seitsemässä rivissä matkailuautoja. Jos toi muutetaan sen kaikki. Siinä on flyeria. Poliisit on siellä. Olisit häätämässä. Tultiin samalla tähän Camping Las Jaralesin, eli Haralesin, Los Haralesin eteen, koska Haralesin parhaat ominaisuuksia mun mielestä on se, että tässä kun on sisäänkäynti, niin tuolla 100 metrin päässä on Mercadona, mikä on niin kuin meidänkin oikeastaan eniten käyttämä kauppa täällä. Sitten Lidl ja sitten Carrefourin. Eli kauppa tässä on niin kuin tosi hyvin kävelymatka etäisyydellä. Ja sitten tämä A7 moottoritietuki menee ihan tuossa sitten vieressä. Eli tästä rampista pääsee nousemaan ja sitten sisään. Mut sellainen varoituksen sana, että jos sulla on kovin iso peräylitys matkailuautossa, niin sitten tuo ramppi on aika ikävä. On nähty tilanne, kun perä raapasee asfalttiin. Jäädä katsoa, mennään tuonne Los Haralesiin, katsoa vähän minkälainen kämppäri se on.
Katon tuossa karttaa, kun tultiin Respan vierestä, niin siinä oli 175 numeroitua paikkaa. Okei, okay. Ja sähköt näyttäisi olevan ainakin tuossa pömpelissä ja aika paljon paikkoja. Morjes! Ja suomalaisia täällä on tosiaan. Ja aika paljon näyttäisi paikkoja olevan tällainen niin kuin näiden pinjapuiden alla. Sehän on kesällä tietenkin hyvä, koska kesällä on kuuma. Talvella se ei ole niin kiva, koska talvella tykkää sitä aurinkoa. Ei kaikki tykkää. Jotkut voi haluta pinjapuiden alle. Tässä on mielenkiintoinen 123 paikka, missä on puita niin kuin 4 puuta parsellassa. Tässä ei mahdu kuin rätkällä ja teltalla. Joo, ei tuohon matkailuautoon ei laiteta. Tässä on ravintola ja juteltiin tässä just yhden suomalaisen kaverin kanssa, niin sanoi, että ihan kuulemma mukavaa ruokaa siitä saa ja sillä tavalla. Että... biljardipöydät sisällä 2 kappaletta ja se on vähän se on niin kuin kerhotilan näköinen tämä etuosa ja sen takana on baaritiski ja en tiedä, en käynyt pidemmällä. Tässä on uima-allas ja sitten siinä on lasten leikkikenttää ja terassia ja ihan kivan näköinen tämä yläosa ja tässä ylhäällä nyt niin aurinkokin tuppaa paistamaan ja täällä on aika paljon suomalaisia näyttää olevan lisää täällä. Täällä on aika paljon noita kausipaikkalaisia. Joo. Tosi paljon näitä. Kyllä, mutta katsotaan kohta vähän lisää. Tässä tosiaan ylhäällä on tää ylirivi, mikä on niinku aurinkorivi ja sitten on niinku tätä puun alustaa täällä. Kempsän tyhjennyspaikka, koirien pesu vieressä ja tiskipaikat tässä ja camping jatkuu tonne ja sauna. No. Eli kenttä siinä. Oikealla puolella ilmeisesti vähän kausipaikkalaisten mestoihin enemmän. Jeppistä tämmönen paikka oli Los Harales. Ja muutamien suomalaisten kanssa tuossa juteltiin ja he tykkäs paikasta ja näin poispäin. Heillä oli siellä ne aurinkoisimmat paikat. Niin ihan kivat siellä ylärivin paikat. Mutta lähdetään tästä, hypätään skootteriin ja mennään nyt Mercadonaan ja sit lähdetäänkin takaisin himaan kämpille. Mitä piti olla? Hamonia. Tänään on aika pienet ostokset. Jätiin tankkaamassa. Onko paprikaa yhtään? On sitä iso paprika jäljellä. Hamonia on.
Se ostaa jotain kanaa kans sitten. Se on jotain kanaa, mistä voisi tehdä jotain pataa tai muuta. Niin 295 tämmönen. Niin. Nää jotain tämmösiä kananroippeita. Siinä on kani ja tässä on kana, kanipaketti. Sitähän me tehtiin viimeksi, mutta siinä on varmaan jossain kanipaketissa on se pää täällä. Tossa on kokonainen. Niin on, mutta kato, siinä 10,21 € maksaa tämmönen kokonainen kani. Joo. Täällä se pää on, jos haluu katsoa. Terve. Kaifari. Tällaisia paketeja. Joo. Mut tehtiin tommosesta tosi hyvä paija. Kani on kyllä hyvä. Tossa on niinku fileitä. 796 kiloa ja 397. Ekstra murea. Niin, nää on niinku minuuttipihveen ollut leikattuja. Mutta ei me semmosia oteta. No ei me oteta. Ehkä enemmän tuota saa vartaita noista paksummista. Otetaan tommonen joku enteräpaketti, enteräpaketti. Pienempi. No niin. Vai? Joo, ota vaan. Toki nää on paljon halvempi, näissä on 6 € kilo. Niin on. Ja näissä on yli 7. Olisiko meille kanalle käyttö? Mikä näissä on päivä? 23. päivä, monesko tänään on? 19. 18 edelleen. 18. Tästä kun ostais tämmösen, niin saahan siihen vaikka pakkaseen laittaa, jos niin, ei mene kaikki. 80. Tässä on 2, 4, 6 ainakin filettä. Joo. Aika jees. Tää otetaan. Mitäs 2,28 maksaa toi. Joo. Jauhelihaa oli 6 € kilo. Joo. Naudan jauheliha. Täällä on sitten nakkiosasto. Nakki ja mitä kaikkea erilaisia herkkuja. Ja se oli se nakki, mikä meillä oli. Oliko se Lidlistä? Se on, joo. Täällä on jotain vaikka tämmösiä perus Frankfurter nakkeja pieniä, niin 225 paketti. Tässä on 4 pakkausta. Joo. Mitä muuta? No, on erilaisia. Moni on kallis täällä. Siis tämmönen savu. Savu tai kallista, kaikki on suhteellista, mutta tämmönen 100 grammaa, niin 3,38 samoin hintoa varmaan Suomessa. Yeah. Kylmä savu. Onks tää Victoria, nyt Malaga Victoria. 12 takki maksaa 6,12 on kruuskamppo. Maho on tosi hyvä. Mä tykkäsin toi 5 tähden maho. Paljonko tää maksaa? Se on se tää? 12,88. Se on vähän kalliimpi. Joo, 12 pakki. 8,88. Kallista. Joo. Sitten on tätä, mitä olisi kiva, mitä Suomessakin olisi, että olisi myös viinit kaupan hyllyllä. Ihan perus tavaraa. Comportillo Reserva, ihan jeppisjuoma, 4,10 €. Ja tietenkin sitä Pata Negra vielä edullisempi. 2,75 €. Oikeinkin juotava viini. No kettu viini. Cune Crianza 6,95 €. Ollaan maistettu. Hei, tää haumeserrahan oli 3,15 €. Muistelin, että oli 4,20 €, mutta se olikin 4,20 €. Tämmönen kyllä menee mukaan. Nonne. Sinne se sujahti. Mä ostin tällaset Tinto Verano, vähän niinku oluen korvikkeeksi, niin sixpack oli 3 €. Alkoholitonta. Ei ku ei oo. Tai sä et ostanut alkoholitonta. En ostanut alkoholitonta, kostin. Tässä oli 4% mun mielestä alkoholi. Okei.
joku. Kilo sanauria, eli porkkanaa. 82 senttiä. No niin, otetaan semmoinen. Ja otetaan. Ja nyt sinne sienet on tuo toisella puolella. Joo, katsotaan tuo kalahylly vielä. Katsotaan kalahylly. Täällä on nyt niitä langustinokruudoja. Joo, langustiinokruuna. Eli kuningaskatkarapu ja Suomessa myydään noita. Sitten tuolla on jättikatkaraput Kamboon. Täällä. Ei ne. Ne ollaan keitetty. Nämä. Ne. Joo. Niin nää on siis kypsiä joo. Niin ne on keitetty. On. Makeet. Kala ja äyriästiski. Simpukoita. Niin olis. Itse tekis kyllä mieli taas. Niitä olisi varmaan ehkä huomenna. Mietitään. Joo. Saahan näitä joka päivä täältä. Niin. Sienivalikoimahan on niinku tasan herkkusieniä ja tossa muodossa tai sit viipaloituna. Joo. Tää maksaa paketti euro 12. Otetaaks tää? Otetaan se. Hei, näitä aina voi olla. Nää on ihan mielettömän hyviä, kun näitä grillaa. No ne. Näitä aina voi olla. Nää maksaa mitä? Onhan tän seitä niin. On täällä muitakin sieniä. On, on. Löytyykö croissantteja? Löytyykö croissantteja? Joo, löytyy croissantti 35 senttiä kappale. Että nyt on niinku... Mä ostin patongin. Jos pastaa syö illalla. Niin jota meillä alkaa ole sitten jo. 48 senttiä. Saadaan vielä mahtumaan nää. Joo, yritetään keksiä jotain. Kauppa on nyt käyty. 32 euroa oli tää ostoskerta. Siinä on kuitenkin vuohuviini. 12 pakin oluet. Sitten oli Sannan kuuden tölkin kinttoveraanot. Sitten oli kanaa ja oli talouspaperi, vessapaperi, patonki. Croissantit, porkkanaa, sieniä, sipuleita ja mitä se nyt sitten oli? Jotain, vissi oli jotain muutakin vielä, mutta ei nyt kuitenkaan paha hinta. Ei. Kaikki. We'll be right back.
meidän tilaihmeskootteri. Siellä on. Mahtuu kyytiin. Tinttoveraanot. Sienet. Olutpäkki, paprikat. Patonkikin meni sinne. Pikkasen taiteltuna. Ja sitten loputtomat tietenkin tänne takaboksiin. Tässä on 39 litrainen tää takaboksi. Tänne mahtuu ihan hyvin. Vessapaperit ja roisantitkin suunnilleen ehjinä. Ja kaikki muut ostokset on sitten tuolla alla. Nyt juodaan kahvit ja syödään croissantit ja lähdetään itse asiassa Fuges käymään. Nimittäin mennään luontaistuotekauppaan hakee vähän vitamiineja. Suunnitelmat muuttuu sitten lennosta. Ei mentykään Fugeen hakemaan sieltä niitä vitamiineja, vaan tultiin tähän Kalahondan apteekkiin, haetaan tästä. Saa kuulemma semmosia, mitä tarvitaan tai ainakin ehkä pitäisi saada. Sitten otetaan tuosta Lidlistä vielä vähän hampurilaistarvikkeita ja tehdään lounaaksi hampurilaista. Tuossa käytiin kämppärillä niin sanotusti naapureilla ja rouva sopikin tämän päivän ohjelmaksi, että lähdetään käymään Malagaan. Ja mun täytyy tässä välissä päästä vähän editoimaan ja tekee duunia, niin kun lähdetään sinne Malagaan. Ja että tämmöstä. Joo, vähän kiirettä nyt sitten alkoi pitää. Voi olla, että mulla on se työvuoro tänään töiden kanssa. Katsotaan, mutta näin se täällä menee. Niin, tultiin Lidliin hakemaan sitten vielä hampurilaistarvikkeet. Tuossa lähtee hampisbriossit ja sitten tuolta tuommoiset Black Angus-härän ja Iberico-fossun niin jauhelihasta tehty ja pihvit, semmoiset pihvit otetaan, ne on todella hyvät. Ottaa kans vähän. Ja totta kai mä sorruin taas. Löytyy yksi tämmönen Black Angus härän entrecote ja tää on 33 euroa, tää on 32,99 kilohinta. Ja, tää oli nyt marmorisin, mitä löytyi. Noin muut ei ollut niin marmorisia, mutta hyvä marmori tässä. Ja nää on niin pommin varmoja hyviä. Kympin pihvi, niin ei huono. Samalla kun meikäläinen editoi, niin Sanna alkoi nyt sitten tekee auton vesihuoltoa. Nyt on semmoinen työjako. Eli meillähän on sillain, että tässä autossa on tuo harmaan vesisäiliön venttiilin avain on tuossa koetaulun vieressä. Tuossa on namikka. Tästä se avataan. Niin sitten tässä toinen täytyy olla avaamassa tai sitten aina tuolla pitää sitten. Toinen vaihtoehto, että sitten aina kävelee tuohon avaamaan ja sitten sulkee, mutta nyt kun mä editoin samalla tässä, niin sitten se menee niin, että mä istun tässä avaamassa ja Sanna rajalla ja sitten, että Sanna tekee nyt sen fyysisen työn ja minä sitten tämän niin sanotusti täällä tämän vähän helpomman duunin. Ja sitten Sanna laittaa, muuten laitetaan tuosta vähän samalla pyöräytetään kameraa tonne, niin näette Sanna siellä touhua ton raikasvesiletkun kanssa, että sitten täältä toi harmaa vesi. Joo. Voit laittaa päälle. Eli Sanna laittaa sen tuohon kondikseen ja meikäläinen laittaa täältä nappulasta harmaa vedet päälle. Sitten kun Sanna kopauttaa tuolta, että, niin sitten me itse sulkee sen. Tällaan toimii harmaa vesi. Säiliön tyhjennys silloin, kun meikäläinen on täällä edittipöydän ääressä. Sanna hoitaa noin raskaat hommat niin sanotusti. Mutta siis kyllä mäkin teen veden kärräämistä ihan yhtä lailla. Että ei se vaan Sanna sitä tee. Mutta tällä kertaa nyt tekee. Pääs videolle. Viimeinen kuormani. Mä otan tämän mukaan. Mennään näyttää, missä täällä on harmaa vedet. Joo, mä menen samalla kierrätykseen menevät kamat. Ja sit mulla on tommonen vaihtopenkki. Joo. Yksi kirja menee vaihtopenkille. Niin täällä on semmonen vaihtopenkkisysteemi. Voi jättää, mitä ei tarvitse, niin jättää tonne penkille, niin joku, ketä sit tykkää, että se on kiva juttu, niin ottaa sen sitten itsellensä.
näin poispäin. Se on kyllä hyvä systeemi. Toimii hyvin. Voi esimerkiksi kyllä ottaa, viime vuonna me otettiin tosi painava hedelmävati, mitä me käytettiin koko tämä reissu täällä ollessa. Ja kun me lähdettiin kotiin, niin me jätettiin se tuohon penkille, kun se oli niin painava. Joo, ei sitä viittinyt rajaa mukana, mutta sitten se meni käyttöön, koska ei se enää penkillä ollut tänä vuonna tultiin. Ei, niin se on mielenkiintoista, että sama vati on kiertänyt varmaan jo 20 vuotta täällä samalla kämppärillä, kun kukaan ei viitti koskaan ottaa sitä kyllä mukaan. Kyllä. Hyvä systeemi. On. Se on tässä se vaihtopenkki. Vaan tämä. Vaihtopenkkiä tuolla on pesualta. Morjes! Siellä oli Stefan. Tässä on pahvit ja erilaiset tölkit ja muut. Mä jään tähän näin. Sä et järrättää. Haluutsä, että tuu... sä tuust vähän niinku... Niin, sä voisit... Tässä on vähän paha yksin tota. Nyt on tehnyt tähän taas uudenlaisen. Okei, okay. No niin, nyt on tehnyt siihen pienen tommosen kaukalon, niin tää on ihan fiksu. Fiksu systeemi, koska nyt sieltä ei vedet valu. Eli tässähän on Kempsan tyhjennyt sallas, mutta tähän voi tyhjentää tietty harmaat vedetkin. Tuolla on erikseen vielä sitten autoille harmaa veden tyhjennys, mutta teppä sä nyt se siitä, niin mä kuvaan. Näin. Kuvaa vähän tota noin, niin tulee ihan huonekaani sieltä ulos. Ei se sanottaa kokonaan veden, niin sitten voi kunnolla. Ei mä silleen viittu. Tää on ihan hyvä näin. No, meillä on tässä vähän erilainen tekotapa, mutta toi on nyt hyvä, kun on tehnyt ton kaukalon tuohon. Tää on tosi fiksu. Tää näin ja herralle mukaan ja mä joo, kierrätän. Sä kierrätät. Kyllä. No niin. Mä lähden jatkaa töitä. Hampurilaispihvit on siinä, suolaa pippuria vaan niissä ja sit vähän punasipulia, tomaattia, valkosipulia, majoneesia, Dijon sinappia, ketsuppia, barbecue-kastiketta, vähän salaattia. Ja cheddar juusto ja sitten noin pari pullaa briossit siihen, niin ei mitään, lähdetään heittää lihat grilliin. Saat sä ne molemmat siitä? Saan. Täältä tullaan. Sinne ne lähtee. Hoplaa. Hoplaa. Noin. Sitten vaan äkkiä kasaan. Mitä sieltä syntyy? Dijon. Käsivalmistaja eteen tuohon. Siinä oli Dijoni. Sen jälkeen mä heitän ketsupin sinne pohjalle. Suolakurkut on jääkaapissa. Minäpä käyn hakemassa ne. No, majo tuli siihen. Sipä heitä sipulit sinne. Oho, tahtiin valumaan nesteet täältä. Tomaatti. No, saa mennä kaksi. Vähän reilusti. Tää on taas burgeri, mikä ei kyllä pysy kasassa. Siinä on yksi kasa on sulle. Okei, no toi riittää mulle. Okei, selvä. Ehkä. Just tommonen. Sit BBQ-kastiketta vielä tuohon. Noin. Sitten vedetään toi tuohon päälle ja nonna ääntä kohti. Läkangus se härkää. Iberikopossu. Se Iberikopossun rasva tuo tuli älyttömän hyvä tuota mausille lisäksi. Nyt ollaan matkalla siis Malagaan Jykän ja Sirun kyydissä. Jykän Siru on menossa hankkii niiden numeroita poliisilaitokselta. Tie on pikkasen monttunen moottoritiellä. Tässä mennään, niin kamera heiluu kuin heinämies. Tässä mä pidän sitä kädessä, mutta eipä mitään. Mennään sinne, aurinko paistaa. Vielä on noin 20 astetta, 18 astetta vissiin lämpötila. Ja mennään katsoa juomaan vaikka Cafe Coletset siellä tai jotain semmoista jemppistä. Corte Inglesissä siis
käytti ja tuli ostettua tämmönen puhelimen kiinnitys jalka tai tripodin kolmi jalkaa semmonen. Yksi on, mutta otettiin nyt toinen varuus, ei ollut paha, 399, niin semmonen tarttu mukaansa täältä. Eipä muuta. Nyt on päästy takaisin tähän työkoneen äärelle ja Malakan keikka meni suht sutjakkaasti onneksi tossa. Mutta kello on nyt 10 kuitenkin paikallista aikaa ja pitää saada vielä maaliin tää tämän päivän vlogi ja julkaistuu se vielä niin, että se olisi Suomessakin ennen 12 Suomen aikaa julkaistu. Mutta tämmönen aika vilkas päivä oli tänään. Ehkä vähän vähin jäi tää töiden tekeminen vähemmälle kuin olin ajatellut, mutta huomenna sitten enemmän täällä sorvin ääressä niin sanotusti. Mutta tällainen oli yksi päivä, täällä keskiviikko 18. päivä. Ja hei, jos sä tykkäsit tästä videosta, niin pane ihme sitä peukkuu ja sitten tilaa kanava. Se jeesaa meitä ja jos tykkäät kanavasta, niin sitten ainakin ja pane sitä kellon kuvaketta, niin tiedät aina milloin sitten me julkaistaan uutta videoa. Kiitti, nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!